se on se huomenta. Menin tuossa tuhkia putsailemaan tästä riivikolan tästä tulipesästä, kun näyttää aika täytynneen tämä ja aika vitun paljon. Ja minä tuossa rupesin ihmettelemään, että niin mitähän perkele kaikkea tältä niin oikeasti löytyy. Niin täältä tuhkan seasta löytyy tämmönen. Mä miettää mikä perkele tämä on. Tästä rupesin selviämään, kun rupesin tuota tekstiä tuosta kahtoon, no mikä se lukee. Tämähän on saatana ohtalamppu. Mitähän perkelettä se tuolla tulipesässä tekee tämä ohtalamppu? Tästä on narut palannut näköjään ja ei helvettini. Nyt kyllä on täyttyy, nyt on taas tilanne. Nyt on tilanne taas semmonen, että en pysty kyllä suomentamaan eikä selittämään tätä millään tavalla. Mikä vitu ohtalamppu tämä ja missä saatana vaiheessa ja miten se on tuonne saatana tulensakin kajoutunut. Hyvänä tääkä sentään. Nämä tutkimattomat ovat hanskin touhut. No ei se mitään. Tämä nyt on varmasti entinen kyllä, että lähtökohtaisesti sinällään kyllä. Roskihan tämä näkyy joutavan tätä. En tiedä. No, tämmönen tällä kertaa löytyy ja ihan miellyttävä kokemus sinällään kyllä. Näillä mennään taas.